kaataa tuo. Mä sinne polttoöljy vaan panin silloin. Mulla on nyt semmonen suunnitelma, että mä otan tuon imulaiten, mulla on nyt tuo öljyn imulaite, sillä imaisen tuon tyhjäksi. Vielä panen pikkusen polttoöljyä sinne huuhtelen, jos siellä jotain roskoa on, se lähtee pois. Ja sitten panen se 80-90 öljyt, eli pannaan nyt riskillä sinne ne öljyt sitten. Ja katsotaan, jotta pyssykö ne siellä sisään. Ja tämmönen suunnitelma on tässä näin alustava. Ainakin tuolta ulkopuolelta näytti aika tiukalta tuo laakeri tuolla, jotta kun ne piti olla, että nämä on ainakin vetoja, vetopyörät on kyllä, että ei ole kulunnut, mutta ne olisi laitettu tämä alapia. No tehdään nyt semmonen, eli panna riskillä sinne öljyt tuonne sisälle ja katsotaan sitten, että mitä tapahtuu. Vuotaako se, jos se vuotaa, panno sitten jäykempää rasvua sinne, mutta niin nyt panen no 80-90. Tämä sukkupumppu on tämä perkele tämä kokkele, saanko minä tällä imettyä tuota ne öljyt pois. Siellä on nyt sitä polttoöljyä, perkele pohja. Perkele, sehän imme. Imme ja hyvä perke. Tää perke. Hyvä. Ei siellä nyt oo kun tuota tyhjä ihan. Ei siellä kyllä multoa oo. Ei siellä oo. Se on tämä umpireikä on tuo. Ei siellä multoa ei oo. Minä sitä tiennyt sen homman. Se on nyt polttoöljyllä tuo huuheltu, jotta katsotaanpas minkälaista tämä sukkupumpissa oli tämä öljy sukkupumppi. Tämä onkin hyvä vehettävä. Mutta sen auki nyt. Sukkupumpissa on auki. Kahva tulloo just. Ei siellä kyllä roskia ole. Joo. Ei siellä ole. Mä oon perkele hyvä vehettämään sukkupumppi. Nyt minä panen tuon piäty. Pitäis kokeilla sukkupumpilla, niin tällä toisestakin tuota toisestakin pyörästöstä imme sukkupumpilla, niin tuota perkele. Rasvat pois. No. Sukkupumppi imeeksi. Hyvä kun tuli ostettua sukkupumppi. Perkele, tämä on loistava.
kaikista parhaasta päästä. Sukkuun. Oikeastaanpas tuo. Mennä tuo. Mä tarvin. Jatkovarsin kanssa. Katoin, onko tiellä mitään öljyä, niin rappu sukkumpi tästä, niin sukkumpilla imastan sit. Sivistyneesti imeksi sukkumpi, niin rasvattu. Onkella se hätti. Jällä ei kyllä hervästi öljyä tänne. Että ei tätä kyllä suosi. Täällä ei nimittäin öljyä. Ei sieltä kyllä tule öljyä, mutta ei sillä kyllä oo. Tuolla on nimittäin semmoista kirkasta öljyä, kun minä katon. Ja en tätä ruppa irrottamaan, vaan minä panen nyt sen 4,5 litraa sinne 80-90 molempiin ja katsotaan mitä tapaa. Näin se pitää tehdä, ei tässä muuta on nyt auta. Sitten sen näkö kun ajaa, jotta onko siellä. Tiellä oli semmoista kirkasta öljyä. Mutta sukkumppi toimi hyvään. Tuolla minä sanon, öljyt vaihettuva tuolla sukkumpilla, niin vastaisuudessakin ei tarvitse purkoa koko koneetta öljypaihon takia. Minä saan sukkumpilla ne imaisen vuosi. Kuului se imaisu öljyt sukkumppi pohon. Perkele, eikä kallis ollut saada. Ja panna tuo koppa vaan kiinni siihen ja sukkumppi ja sukkumpilla imaistaan sieltä rasvat. Perkelellä. Tuo rasvat pohon sukkumpilla. Perkele. Sukkumpin poikia saada. Ei sillä se näkyy tuo pohja tuolta, niin ei sillä kyllä ole mitään ihmeellistä. Olisi ollut tuossa öljyssä, jos oli, niin sitä. Kyllä se siitä. Kasikymppi, ysikymppi. Kierpei. Neljä puoli litraa. Kirkasta öljyä. Kierpei. Paleikosta. Siitä rahaa. Tästä on tuossa toisessa kokeilussa. Just tätä öljyä. Ainakin tuo toinen vaihe. Pettää minä lisää öljyä. Katsotaan mitä tapahtuu. Tapahtuuko mitään? Jaha, nyt on öljyt lisätty sitten tuonne. Eli riskillä pelattiin nyt, eli laitan öljyt ja katsotaan miten ne pysyy sisällä. Kannattiko tämä riski? Kyllä ja ei. Eli tieltä puolella ei ainakaan tällä hetkellä. Elä nyt perkele jäsi. Tältä puolelta ei tule kyllä mistään valu öljyä. Sen sijaan. Tästä valli. Eli tuolta
Sieltä pikkuhiljaa valluu öljyä. Eli tuo, tämän puolen näyttäisi, että on tuo tiiviste, niin on tuota, ei oikein öljyä pitää. Se on tuota, pitää seurata, se on kuivana tuo ollut kyllä, että onko sillä, tiedä vaikka, että rosko on välissä. Jotta semmoinen mahdollisuus olisi, jotta tuota, mun toinen puoli ei vuua. Jotta tämäkin kun lähtee ajamaan, jotta herkiikö se siitä vai eikö se herkki. Mutta nyt minä kuitenkin tiedän, jotta tällä puolella on todennäköisesti jonkunlaista. Voi olla tuollakin, että se rupeaa vuotamaan, kun lähtee ajaamaan. Mutta ainakin tuo nyt tipsuttelee tuosta öljyä. Tähän nyt tuli kyllä ehkä vähän enemmänkin öljyä kuin mitä olisi pitänyt olla. Mutta ei se silti, niin ei se saisi vuotoa siitä. Mutta ainakin nyt, minä katsoin myös tuossa, kun on tuota, hydraulimoottorit, on Nokia ajomoottorit, niin niihin vaihteistön öljyt kansa. Siellä ei ollut kansa öljyä, niin joko ne on öljyt niistä laskettu, tai sitten nuo vetomoottorit ei vuua öljyä, koska siinä on semmoinen vaara, että se tullut liian niin täyteen tuolla tuo vetomoottorin. Tuo, eli nämä. Nyt minä panin sinne öljyä ihan oikein määrän. Siellä oli aavistuksen verran oli vajausta niissä. Että joko niistä on laskettu öljyä pois tai sitten, jotta nuo ajomoottorit ei vuua. Koska semmoinenkin mahdollisuus on, että se tieltä työntää öljyä ja nämä tullaan sitten pursuvaa yltä. Mutta tuo on, joka vuottaa vähän sen. Tämä näkyy tippa tipahtaa aina silloin täällä. Se on ainakin. Mutta jos se ei asetu, tai jos kumpikaan puoli ei asetu, niin minä panen tuon, otan tuon rasvarirasvoa panen ne täyteen. Sen oikeastaan näkyy se oikein tilanteen vasta sitten, kun tuota lähtee ajaamaan. Tää ei nyt ei tiedä, sillä roskoa on tai likkoa jotain. Sitten kun lähtee ajamaan, niin se tietää. Nyt siellä on ainakin rasvo ja öljy. Siinä mielessä. Pitää katsoa sitten tulevaisuudesta, ottaako tuon auki. Jotta ruppeeko rasvarirasva siellä pysymään. Se ottaisi harrastuskohommissa mennä kymmeniä vuosia. Kyllähän tässä tulee monta sattoa metriä vuosia, niin tätä ajomaan. Mutta se on nyt pian asia, että kun saisi tuon vaihteiston tuohon. Mutta semmonen. Mutta nyt on kuitenkin nuo pyörästöt, on, öljyt on siellä ja tuota. Öljyt on siellä ja ottaa vaan sitä vaihteistoa nyt. Piässö koje, ai. Selviisi.